Moi. Hieno sää. VTV on nyt ulkona. Säätytalossa tehdään uutta hallitusta ja sieltä kuuluu hyviä uutisia. On tarkoitus panostaa muun muassa niin sanottuun tunnin junaan, eli että pääsee tunnissa Tampereelle ja pääsee tunnissa Turusta pois. Mutta kyllä sieltä Säätytalosta kuuluu huolestuttavampaakin. Esimerkiksi työryhmää, joka pohtii oikeusvaltion kehittämistä, johtaa Vasemmistoliiton edustajana henkilö, joka vielä muutama vuosi sitten nimitteli poliiseja sijoiksi. No, nyttemmin hän on tiettävästi huomannut, että poliisin ja possun välillä on aika valtava ero. Kohu on syntynyt siitä, että siellä on paljon lobbareita, ei pelkästään kuultavina, vaan istuu niissä työryhmissä kirjoittamassa hallitusohjelmaa. Tietysti SAK:sta ja sen liitoista on useampi tyyppi, on työnantajaliitoista ja ensimmäisen kerran Suomen historiassa on myös varsinaisten lobbaustoimistojen ihmisiä tekemässä hallitusohjelmaa. Erityisesti mua huvittaa noi vihreät. Nehän on moraalisempi ja eettisempi puolue kuin kaikki muut puolueet yhteensä. Ja muutama viikko sitten Emma Kari sanoi, että jos me olemme mukana kirjoittamassa hallitusohjelmaa, niin lobbareita ei ole sisällä, ne saa olla säätytalon ulkopuolella osoittamassa mieltä. No mitenkäs kävi? Vihreiden omassa neuvotteluryhmässä, ajatelkaa, oli henkilö, joka saa palkkansa lobbarifirmasta ja vielä omistaa osan lobbarifirmaa, eli saa rahaa siitä, kun lobbarifirma onnistuu asiakkaiden etuja ajamaan. Lobbaaminen sinänsähän on ihan ok, eikä tässä henkilössäkään tietysti mitään vikaa ole. Mutta miten vihreät hyväksyy sen, että lobbarifirman edustaja istuu niiden edustajana tekemässä hallitusohjelmaa? Ja sitten kun tämä vetäytyy tämä henkilö, niin sitten vihreät korosti, että se on hänen omaa ratkaisunsa. Emme me näe mitään ristiriitaa siinä, että lobbausfirman osakas istuu meidän puolesta lobbaamassa, hallitusohjelmaa kirjoittamassa. Auta armias, jos siellä olisi joku kokoomuslainen lobbari ollut istumassa kokoomuksen ryhmässä. Vihreät olisi aloittanut somessa sellaisen mekkaloinnin, että varmaan koko internetti olisi kaatunut. Ja sitten ne olisi kiivennyt niihin Säätytalon pylväisiin ja ketjulla kiinnittänyt itsensä niihin. Ja sitten ne olisi kannellut eduskunnan oikeusasiamiehelle ja oikeuskanslerille ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuimelle ja Euroopan sosiaalisten oikeuksien komitealle ja joka helvetin paikkaa siitä, että on se niin väärin, että kokoomuksen neuvotteluryhmässä on yksi tyyppi, joka on lobbareiden edustaja, joka on lobbarifirmassa töissä, joka saa lobbarifirmasta palkkansa ja osinkonsa. Mutta kun vihreät itse toimii näin, niin siinä ne puheet ja teot, ne näkyy. Mutta hei, vielä ihan lopuksi, nythän on eurovaalit tulossa ja tässä te näette näitä eurovaalien mainoksia. Niin tiedättekö, että nämä ylimoraaliset, eettiset vihreät, niin ne on kunnostautunut myös siinä persujen ja vasemmistoliiton ohella, että niillä on tämmöisiä tuplaehdokkaita. Eli ihmisiä, jotka on just valittu eduskuntaan, on nyt ehdolla sinne, eikä ne tiedä, meneekö ne vai tuleeko ne vai minne ne menee. Kokoomuksen ehdokaslistalla on minun ehdokkaani Kimmo Sasi. Ja Kimmolla on tutkintoja niin, että päät kolisee, niin mä oon sanonutkin, että Kimmolle sopii sloganiksi se, että mieluummin tupla tutkinto kuin tupla ehdokkuus. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Onko sä yhtään tutustunut näihin? Täällä on esimerkiksi loistavia nuoria, niin kuin toi Aura Salla ja Tuomas Tikkanen. Ja... Hei, terve! Ootko menossa äänestämään? Et ole menossa. Aha, okei. Okay. Ootko tutustunut VTV:hen koskaan? Se on tuolla verkkouutiset.fi. Terve! Hei, tuu tänne! Tuu tänne, voiko sä, kato mä esittelen, tuu säkin, niin kato, tässä on kokoomuksen eurovaaliehdokkaat ja mietin, että mä voisin teille vähän kertoa näiden ihmisten taustoista lisää, melkein jokaisen tunne hyviä, kun te olette nuoria miehiä, niin mä voisin Auraa suositella, se on meidän nuori nouseva, VTV, sillä haette. Joo, 2 vuotta, 40 vuotta eduskunnassa ja just sain vielä 4 vuoden jatkopestin. Hei, hyvää päivää rouva. Nyt on eurovaalit käsillä, niin mä voisin tästä esitellä teille näitä kokoomuksen ehdokkaita. Joo, päivää, mä oon Ben Zyskovits. Hei poliisit, ootteko perehtynyt kokoomuksen eurovaaliehdokkaisiin? Täällä on tosi hyviä tyyppejä, mä voisin esitellä näitä. Tunnetteko te näitä kokoomuksen eurovaaliehdokkaita? Mä voisin vähän puhua niiden puolesta. Tuttuja